Nouskaamme kuulemaan päivän evankeliumia Johanneksen 4. luvusta. Matkallaan Jeesus tuli Sykar-nimiseen Samarian kaupunkiin. Sen lähellä oli maa-alue, jonka Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille, ja siellä oli Jaakobin kaivo. Matkasta uupuneena Jeesus istahti kaivolle, oli keskipäivä noin 6. tunti. Eräs samarialainen nainen tuli noutamaan vettä, ja Jeesus sanoi hänelle, anna minun juoda astiastasi. Opetuslapset olivat menneet kaupunkiin ostamaan ruokaa. Samarialaisnainen sanoi, sinähän olet juutalainen, kuinka sinä pyydät juotavaa samarialaiselta naiselta? Juutalaiset eivät näet ole missään tekemisissä samarialaisten kanssa. Jeesus sanoi naiselle, jos tietäisit, minkä lahjan Jumala on antanut, ja ymmärtäisit, kuka sinulta pyytää juotavaa, pyytäisit itse häneltä, ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Nainen sanoi, Herra, eihän sinulla ole edes astiaa, ja kaivo on syvää. Mistä sinä lähdevettä ottaisit? Et kai sinä ole suurempi kuin isämme Jaakob, jolta olemme saaneet tämän kaivon. Hän joi itse tämän kaivon vettä, ja sitä joivat hänen poikansa ja hänen karjansakin. Jeesus vastasi hänelle, joka juo tätä vettä, sen tulee uudelleen jano, mutta joka juo minun antamaani vettä, ei enää koskaan ole janoissaan. Siitä vedestä, jota minä annan, tulee hänessä lähde, joka kumpuaa ikuisen elämän vettä. Nainen sanoi, Herra, anna minulle sitä vettä. Silloin minun ei enää tule janoa, eikä minun tarvitse käydä täällä veden haussa. Jeesus sanoi hänelle, mene hakemaan miehesikin tänne. Ei minulla ole miestä, nainen vastasi. Jeesus sanoi, totta puhuit, ei sinulla ole miestä. 5 miestä sinulla on ollut, ja se, jonka kanssa nyt elät, ei ole sinun miehesi. Siinä puhuit totta. Nainen sanoi, Herra, minä huomaan, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat kumartaneet ja rukoilleet Jumalaa tällä vuorella, kun taas te väitätte, että oikea paikka rukoilla on Jerusalemissa. Jeesus vastasi, usko minua nainen, tulee aika, jolloin ette rukoile isää tällä vuorella, ettekä Jerusalemissa. Te kumarratte sellaista, mitä te ette tunne, mutta me kumarramme häntä, jonka me tunnemme. Sillä pelastaja nousee juutalaisten keskuudesta. Tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin kaikki oikeat rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia rukoilijoita Isä tahtoo. Jumala on henki, ja siksi niiden, jotka häntä rukoilevat, tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Nainen sanoi, minä tiedän kyllä, että Messias tulee. Messias tarkoittaa Kristusta. Kun hän tulee, niin hän ilmoittaa meille kaiken. Jeesus sanoi, minä se olen, minä, joka tässä puhun kanssasi. Aamen. Oletko keskustellut uskosta eri uskonnon
edustajan kanssa, kenties eri kansalaisuutta olevan ihmisen kanssa. Siinä on omat haasteensa tulla ymmärretyksi ja ymmärtää, ja se hämää, että siellä on useinkin jotakin yhteistä, mutta jotakin erilaista. Tällainen keskustelu oli meillä tämän päivän aiheena. Jeesus keskustelee samarialaisen naisen kanssa. Ja todettiin tekstissämme, että juutalaiset eivät olleet missään tekemisissä yleensä samarialaisten kanssa. Sehän oli Samarian maakunta siinä Galilean ja Juudean välissä. Ja tie Juudeasta, Jerusalemista, Galileaan, Jeesuksen kotiseudulle kulki Samarian lävitse. Yksi tie, oli niitä muitakin teitä, mutta se lyhin reitti meni Samarian lävitse. Sitä Jeesus opetuslastensa kanssa käytti. Nämä samarialaiset, mitä ne oikein olivat, jos ne eivät olleet juutalaisia? Voisi sanoa, että se oli sellainen sekakansa. Siis ne olivat kyllä israelilaisia osittain. Silloin ensimmäisen pakkosiirtolaisuuden aikana näitä israelilaisia vietiin sieltä osaksi pois ja tuotiin tilalle Babyloniasta ihmisjoukkoja. Näin sinne tuli tällaista sekoittunutta kansaa, ja vanha testamentti toteaa, että he olivat samarialaiset, palvelivat useita jumalia. He olivat epäjumalan palvelijoita, mutta näyttää siltä, että Jeesuksen aikana he olivat yksi jumalaisia. Palvelivat yhtä jumalaa. Kuitenkin juutalaiset ja samarialaiset olivat molemmat panneet pannaan toisensa. Eivät ne olleet tekemisissä. Ja näillä samarialaisilla oli vain 5 Mooseksen kirjaa raamattuna. Heillä ei ollut niitä profeettakirjoja eikä muitakaan, vaan nämä 5 Mooseksen kirjaa, ja he hyvinkin tarkkaan noudattivat niitä Mooseksen säätämiä puhtaussääntöjä ja uhrimenoja. Tässä keskustelussa, joka oli pitkä ja paljon sisältävä, tulee siinä vaiheessa, kun tämä nainen ymmärtää, että Jeesuksen puheessa on jokin syvempi merkitys. Ei hän puhu vain tavallisesta vedestä, vaan tarkoittaa jotain muuta sillä vedellä, jota hän antaa. Ja sitten toteaa sen, että mitä että minkälainen menneisyys tuolla naisella on, niin hän ymmärtää, että tämä Jeesus on profeetta, joka tietää hänenkin asiansa. Siinä vaiheessa tuo nainen nostaa esille juutalaisten ja samarialaisten kiistan aiheen, kumpi on oikea Jumalan palveluksen paikka. Jerusalem vai Karissimin vuori Samariassa, jonka juurella he nyt olivat, Jaakobin kaivolla. Profeetat ja Salomonin
tai Daavid ja Salomon tähdensivät nimenomaan Jerusalemin temppeliä oikeana Jumalan palveluksen paikkana. Tuo Karissimin vuori oli Mooseksen kirjan mukaan ensimmäinen paikka, johon israelilaiset luvattuun maahan tullessaan rakensivat uhrialttari. Jeesus kuitenkin toteaa näin, että aika on jo tullut, että todelliset rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa. Tässä tämä nainen toteaa, minä tiedän kyllä, että Messias tulee. Ja kun hän tulee, niin hän ilmoittaa meille kaikki. Ja Jeesus sanoo, minä se olen, minä joka puhun tässä kanssasi. Samarialaisilla oli myöskin tieto, että Messias tulee. Mistä he sen tiesivät? He lukivat Mooseksen kirjasta Mooseksen omia sanoja, kun Mooses sanoi näin, että kun minun aikani on mennyt, niin Jumala herättää profeetan teidän kansastanne niin kuin minut. Häntä teidän tulee kuulla. Tämä oli ennustus Kristuksesta. Mutta samarialaisilla oli sellainen käsitys, että hän on tällainen ilmoittaja, niin kuin Mooses sanookin, että hän ilmoittaa teille kaiken. Nainen sanoo, että minä tiedän, että kun hän tulee, niin hän ilmoittaa meille kaiken. Emme lukeneet tästä eteenpäin, mutta kun nainen menee sitten kylään kertomaan tapaamisestaan, hän sanoi, että siellä on mies, joka ilmoitti kaikki minun tekoni. Lieneekö hän Kristus, Messias? Ja kun samarialaiset tulevat Jeesuksen luokse, he pyytävät häntä kaupunkiin ja hän viipyy siellä 2 päivää. Opettaa heitä. Niin he toteavat lopuksi, että nyt me ymmärrämme, että sinä olet maailman vapahtaja. Siis ei vain ilmoittaja, vaan vielä jotakin enemmän. He ymmärsivät nyt, että hän on vapahtaja. Hänellä on työnään vapauttaa ihmiskunta synnin ja pahan vallasta. Sovittaa sen synnit, maksaa ne omalla kärsimisellään ja kuolemallaan, ja nousta voittajana ylös kuolleista. Tällaisen vapahtajan, maailman vapahtajan he saivat kohdata. Häntä mekin saamme palvella ja kohdata jokaisessa Jumalan palvelussa, jossa evankeliumia saarnataan. Ja myöskin sakramenttia jaetaan. Siinä kohtaamme myöskin vapahtajan. Mutta evankeliumi ennen kaikkea, joka tänäänkin kuuluu minun kauttani, se tulee sinun sydämeesi Jumalan sanana, evankeliumina, lupauksena, joka antaa sinulle syntisi anteeksi. Jeesuksen, Jumalan pojan, maailman vapahtajan nimessä ja veressä. Se on ihmeellinen sanoma ja se on voimallinen sanoma. Se antaa myös sen, minkä se lupaa. Kaikki synnit anteeksi. Jeesuksen nimeen, aamen.